Sä oot suuri leffastara. Sä oot 10 kansainvälisen tason leffassa näytellyt. Siellä vilahdellut vuosien varrella. Mikä fiilis sulla on siitä, että... Tämä oli kysymys. Nyt tuli, sori. 10 leffaa takana. Ennen ensimmäistä leffaa sä joudut vähän kyseenalaisempia keikkoja tekemään, niin mikä on tämä matka on ollut? Mitä duuneja sä silloin pakertelit? No silloin kun mä kilpailin vielä noissa voimamieskilpailuissa, niin mä jouduin aika paljon tekemään eri sponsoreiden järjestämiä tapahtumia. Jotain sitten, kalamiehenä sä olit? Mä olin esimerkiksi kotimaisen kalan, niin tämmönen, en mä nyt tiedä, olen mennyt keulakuva, mutta kuitenkin kävin tekemässä eri supermarketeissa ja muissa sitten tämmöisiä kotimaisen kalan päiviä, missä mä nostin kiveä ja ennen sen kiven nostoa mun piti syödä sitten tämmöistä kalatahnaa. Joka välissä? No itse asiassa 2 tuntia piti syödä kalatahnaa ennen kuin mä nostin. Sitä samaa kalatahnaa. Siinä tuli varmaan jo... 13 eri kertaa ympäri Suomea. Mä kuulin, että jossain vaiheessa sait nyrkistäkin tämmöisellä keikalla. Se oli yksi toinen keikka. Se oli niinku ennen tätä kalatahna keikkaa, niin se oli ihan tämmöisen vääksyläisen kauppiaan järjestämä tapahtuma, missä sit mä olin niinku jollain kauppa auki, jollain ostamassa kiveä. Jälleen kerran kiveä, koska se kivi on ollut aika usein niin kuin näissä voimamieshommissa mukana. Niin sinne mä menin Vääksyyn sovittuna ajankohtana ja menin tapaan sitä miestä. Ja mä kysyin, että mitä mä teen, niin sanoin, että menet tuonne ulos ja nostat sitä kiveä, kun joku tulee. Niin mä kysyin, että eikö tätä ole mitenkään mainostettu. Että, niin kuin yleensä, jos sä meet johonkin, niin ihmisten pitäisi osata paikalle. Se vaan sanoi, että nostat aina kiveä, kun joku tulee. Ja mä seisoin siinä aamu. Varmaan 10:stä niin tuonne 3:een asti ja siinä kävi kahtena eri kertana kävi ihmisiä. Eka kerta oliko se tuli semmoinen ehkä eka tokaluokkalaisia lapsia opettajineen ja ne kysyi, että niin kuin ihmetteli tietenkin, mä seison siinä tihkusateessa kiven kanssa yksin siinä keskellä aukiota ja kysyi, että mikäs mies, mä sanoin, että voimamies. Että mitä sä teet, mä nostan tätä kiveä, ja sanoin, että nosta sitten, ja sitten mä nostin sen aina muutaman kerran olkapäälle ja takaisin maahan, ja ne katsoi sellainen suu auki, niin kuin, että ei niitä kiinnostanut tippaakaan, niin se poika kysyi, että opettaja, saaks voimamiestä lyödä. Niin opettaja sanoi, että saa, kunhan kysyy ensin luva. Niin mä olin niin äimänä siitä opettajan vastauksesta, että mä en kerinyt sanoa mitään, niin sitten se poika tuli sieltä juoksi ja veti niin paljon kuin ikinä lähti mua tähän rintalastan kohdalle, ja mulla oli semmoinen sinä aikana mulla oli semmoinen voimamies riipus sitten. Se löi siihen ja putosi polville ja puristi rannetta ja parku siinä aikansa. Ja sitten opettaja katsoi mua kuin murhaaja ja lähti mennä. Et näitä. Okei, toi on varmaan täytynyt olla huikea fiilis, kun näin sun mätitahna keikkoja ja nyrkillä hakattamana olemisen jälkeen sä pääsit isoihin leffoihin. Niin miltä se nyt tuntui sitten, kun sä oot jonkun Orlando Bloomin kanssa siellä leffassa, niin eikö siinä mene pupupöksyyn? No en mä, ennemminkin ne meni joskus pupupöksyyn silloin, jos sä teit niin kun jonkun kohtauksen yksin tai jonkun niin sanotun, niin kuin mä itsekin olen amatöörinäyttelijä, niin jonkun amatöörinäyttelijän kanssa, niin se oli paljon vaikeampaa, niin sai niin kuin voimaa sitten ja siinä jotenkin ei halunnut olla niin kuin sen porukan heikoin lenkki sitten. Niin ne meni oikeastaan älyttömän hyvin aina, mitä isompi stara, niin sitä paremmin se meni niin kuin mullakin. Niin näyttää hyvältä, kun siinä on. Niin. Superstara, tähtipölyä satelee. Vikingit on sarja, missä sut on voinut nähdä. Subilla on pyörinyt tämmönen historiallinen sarja, niin Kaukon roolissa olit siellä. Joo. Tosi iso kansainvälinen sarja ja siihen haki suomalaiset kaikki huippunäyttelijänimet, tunnetut nimet ja sut valittiin. Joo. Mikä fiilis? No totta kai hyvä fiilis, mutta mä olin sopivan näköinen. Että koekuvaukset Kaukon näköinen. Joo. Koekuvauksen teki Samuli Vauramo, että suuri kiitos edelleen Samulille siitä, niin tämä kuvaus tehtiin vielä sillä, että se tehtiin niin kuin kaulasta ylöspäin, että pelkkiä kasvoja kuvattiin ja sitä, miten niin kuin reagoi niihin Samulin lukemiin reploihin sitten. Ja se, mikä siinä oli mun mielestä kaikista hienointa, että mä sain sen roolin, että yleensä mä oon ollut aina fyysisissä rooleissa, että on pitänyt niin kuin olla hyvässä kunnossa sun muuta, niin tässä niitä ei kiinnostanut se yhtään. Että niin kuin kuvasta näkyy, niin siellä on rätti päällä, ei näy edes koko ajan, siellä ei näkynyt mitään. Niin kuin, että se oli niin kuin hyvä fiilis, että ilmeisesti sitten, tai se koekuvaus meni hyvin, että siinä niin kuin oli sitä näyttelijän taitoa riittävästi. No mitäs 3 kuukautta sä olit Irlannissa? Siinä ajassa 3 jaksoa tehtiin, missä sä esiinnyt. Niin aika massiivinen tuotanto. Tuossa ajassa Suomessa tehtäisiin joku 3 TV-sarjaa 3 kuukautta. Joo, onhan se älytöntä.
niin kuin, jos ajatellaan sitä mun toista elokuvaa Kingdom of Heavenia, niin eihän ensin ollut mitään järkeä, että mulla oli oma sateenvarjon pitäjä. Siis se seurasi sua sateenvarjon? Se seurasi mua joka paikkaan sen sateenvarjon kanssa. Oliko se niin, että sit kun sato vettä, niin se itse on kaatosateessa? Se oli itse kaatosateessa ja mä sanoin, että kyllä mä pidän sitä, sanoin, että et sä voi, että se on mun työ. Se saa potkut. Et se on niinku, ne käyttää aikaa aika paljon, niinku, kyllähän Suomessa tehokkaampia on ollut. Mun mielestä huikea oli se, kun sä sanoit, että ei tarvi edes pukea itteensä. Ei, eikä riisua. Eli sä meet vaan paikalle ja heittäydyt traileriin. Niin. Joku vetää sulta housut kiinni. Se oli nimenomaan näin, että aamulla kun menin sit kuvaus paikalle ja omaan traileriin, niin siellä oli eväät valmiina ja vaatteet oli valmiina. Ja sitten jäi kököttään sinne, niin joku tuli sitten ja näyttö vaatteet pois ja puki. Ja... Tämä on niinku mahtava paluu vauva ikään kuin pääsee, että oliko niin, Hollywood-leffastaraksi. Nyt tuli kakkapöksyä, kuka tulee vaihtaa. Sitten joku vaihtaa. No, pääsetkö sä nyt sitten diivailemaan tuolla Vikingit-sarjassa vai oliko se vaan ankea uurastusta? No, ei se nyt oikeastaan, ei siinä minkäänlaista diivailua ollut, että sitä oli kiva tehdä ja se oli hyvä porukka. Paljon nuoria näyttelijöitä, että mä olin itse asiassa taisin olla toiseksi vai kolmanneksi vanhin koko porukasta. Että moni näistä hepuista niin oli valmistunut justiin niin kuin London Drama Schoolista ja sitten pitkin maailmaa, Australiasta ja Jenkeistä oli väkeä. Meitä oli ainoastaan kaksi kaveria. Et jännä juttu, että kuvataan Vikingisarjaa, meitä on kaksi, toinen on suomalainen, toinen on ruotsalainen, että kaikki muut oli niin kuin muualta. No, tuleeko sulla ikinä, kun sä pyörit tuommoisissa porukoissa kaiken maailman ison maailman starojen kanssa, niin pysähdyt sä ikinä miettimään, että vitsi, nyt on Hämeenlinnan poika päässyt kyllä pitkälle? No en mä tiedä pysähdy, mutta onhan se hienoa ja toivottavasti niitä tulee lisää, mutta kyllä mä voin senkin kanssa elää, että jos ne jää tähän näin. Että. No mitkä on ollut semmoisia pysäyttävämpiä hetkiä sitten? No varmaan se yksi pysäyttävimpiä juttuja oli mun mielestä se, vaikka se oli hirveän pieni rooli tämä, mikä tuli tämän Vikingi-homman jälkeen, että mä kävin koekuvauksessa tämmöiseen norjalaiseen komediaan, johon sitten haki paljon suomalaisia ja sitten siihen haettiin Ari oli roolihahmon nimi ja se oli semmoinen velanperijä. Joo. Ja me kaikki haettiin sitä Arin roolia ja sen sai sitten loppujen lopuksi Rundmanin, toi Carl Christian Rundman sai roolin. Ja sitten siinä ei pitänyt alun perin kenenkään muun saada niinku sitä mitään. Et sitten tämä Arin kaveri oli sitten serpi. Et ne oli kaksi velanperiä ja Ari oli sitten se järki ja tämä serpi oli sitten se voima, joka sitten, jolle ei puhe riittänyt, niin se sitten perinne velat omalla tavallaan. Ja mä sain sitten tämän serpikaverin rooli, vaikka se piti alun perin tulla Norjasta, niin se oli mulle semmoinen tärkeä hetki, että se, niin kuin se koekuvaus, vaikka mä sanoin sitä Ari-roolia, niin mä pääsin kuitenkin sitten semmoiseen rooliin, mitä ei alun perin ollut edes kirjoitettu. Aivan, että sä oot saanut tahkottua, vaikka ei ole mitään ammattinäyttelijän koulutusta, niin Suomessahan se usein vaaditaan, mutta oot saanut, niin kuin, onko toiveessa, että pääsit myös Suomessa tekemään? Olisi kiva, kun joku ohjaisi joskus suomeksi, että ymmärtäisi aina kaiken, mitä sanoo.